Tämän sunnuntain evankeliumiteksti on Matteuksen evankeliumin 6. luvussa. Nousemme sitä kuulemaan. Jeesus sanoo, älkää kootko itsellenne aarteita maan päälle. Täällä tekevät koija ruostet tuhojaan, ja varkaat murtautuvat sisään ja varastavat. Kootkaa itsellenne aarteita taivaaseen. Siellä ei koi eikä ruostet tee tuhojaan, eivätkä varkaat murtaudu sisään ja varasta. Missä on aarteesi, siellä on myös sydämesi. Silmä on ruumiin lamppu. Jos silmäsi on terve, koko ruumiisi on valaistu. Jos silmäsi ovat huonot, koko ruumiisi on pimeä. Jos siis se valo, joka sinussa on pimeyttä, millainen onkaan pimeys? Kukaan ei voi palvella kahta Herraa. Jos hän toista rakastaa, hän vihaa toista. Jos hän toista pitää arvossa, hän halveksii toista. Te ette voi palvella sekä Jumalaa että mammonaa. Kuulimme edellä osan Jeesuksen vuorisaarnasta. Tämä vuorisaarna on kokonaisuudessaan pisin ja tunnetuin saarna, jonka Jeesus piti opetuslapsilleen Genesaretin järven pohjoispuolella sijaitsevalla vuorella lähellä Kapernaumia. Tämä tekstin sisältö, jonka kuulimme, voidaan jakaa 3 osaan. Aluksi Jeesus puhuu katoavista ja katoamattomista aarteista, sitten terveestä ja huonosta silmästä ja viimeisenä Jumalasta ja mammonasta. Mitkä ovat meidän aarteitamme? Mitä ne meille merkitsevät? Eikö aarre ole jotain sellaista, jota tavoittelemme, jotain erityisen arvokasta, ja jos omistamme, niin haluamme pitää siitä hyvää huolta. Nämä arvokkaina pitämämme asiat vaihtelevat. Jumalan edessä jokaisen ihmisen elämä on ainutlaatuinen ja yhtä arvokas. Me rakennamme kukin omaa elämäämme niistä lähtökohdista, jotka meille on annettu. Emme ole voineet valita omaa syntymäaikaa, ei paikkaa tai ympäristöä tai kotia, mihin olemme syntyneet. Elämän kulku on monesti ihmeellistä. En minäkään nuorena poikana arvannut, kun tässä kirkossa vihittiin avioliittoon, että toimin tässä seurakunnassa pappina ja nyt olen tilanteessa, joka minulla on tänä aamuna tässä Jumalan palveluksessa. Lukemassamme tekstissä Jeesus muistuttaa siitä, ettemme kiinnittäisi sydäntämme katoaviin aarteisiin. Täällä tekevät koija ruostet tuhojaan ja varkaat murtautuvat sisään ja varastavat. Tässä nousee esille perustavanlaatuinen asia, nimittäin se, mikä ihmisen elämässä on kaikkein tärkeintä. Kirkkomme kristin opissa se on tiivistetty sanoihin: Jumalan ja vapahtajan Jeesuksen Kristuksen tunteminen
ja Jumalan lapseksi pääseminen. Me ymmärrämme, että toimeentulo ja monet muut asiat ovat meille tarpeellisia ja välttämättömiä. Ne ovat Jumalan antamia lahjoja. Kuitenkaan mikään ajallinen asia tai tavara ei Jeesuksen opetuksen mukaan saa mennä liian tärkeäksi. Jeesus kehottaa seuraajiaan kokoamaan aarteita taivaaseen. Useissa Raamatun teksteissä avataan ero ajallisen ja taivaallisen aarteen välillä. Ajallinen on katoavaa ja taivaallinen aarre on katoamatonta. Jumala on antanut meille erityisen ilmoituksen, Raamatun sanan, jossa kerrotaan taivaallisesta aarteesta. Tästä Johannes evankeliumissaan kirjoittaa: Tämä on kirjoitettu siksi, että te uskoisitte Jeesuksen olevan Kristus, Jumalan poika, ja että teillä kun uskotte, olisi elämä hänen nimensä tähden. Pietari vertaa Jumalan sanaa lamppuun, joka valaisee tien ja näyttää suunnan. Tämän päivän evankeliumiteksti puhuu myös valosta, joka valaisee ihmisen sisintä. Silmä on ruumiin lamppu. Jos silmäsi on terve, koko ruumiisi on valaistu. Jos silmäsi ovat huonot, koko ruumiisi on pimeä. Jos siis se valo, joka sinussa on pimeyttä, millainen onkaan pimeys? Sillä on merkitystä, mihin me kiinnitämme katseemme, mihin me suuntaamme ajatuksemme. Jeesus itse opetti: Minä olen maailman valo. Se, joka seuraa minua, ei kulje pimeässä, vaan hänellä on elämän valo. Usko kiinnittää katseemme vapahtajaan Jeesukseen Kristukseen. Se avaa näköaloja iankaikkisuuteen. Se auttaa ihmistä ymmärtämään evankeliumin sanoman ja auttaa lähtemään sille tielle, joka johtaa pelastukseen. Me voimme katseella kiinnittää myös huomion ja sitä kautta myös sydämemme sellaiseen, joka on pimeyttä, josta tekstimme kertoi, joka on vastoin Jumalan sananopetusta. Tästä Johannes kirjoittaa kirjeessään: Älkää rakastako maailmaa, älkääkä sitä, mikä maailmassa on. Jos joku maailmaa rakastaa, niin Isän rakkaus ei ole hänessä. Sillä kaikki, mikä on maailmassa, lihan himo, silmäin pyyntö, elämän korskeus, se ei ole Isästä, vaan maailmasta. Ja maailma katoaa ja sen himo, mutta joka tekee Jumalan tahdon, se pysyy iankaikkisesti. Raamatun mukaan synti rikkoo suhteen Jumalaan ja lähimmäiseen ja myös tähän luomakuntaan. Sisäistä valoa ja elämän iloa saattavat olla himmentämässä elämän vaikeudet ja epäonnistumiset. Meidän elämämme polku on jokaisella omansa. Elämän polku voi olla myötäväkeä, mutta välillä myös raskasta nousua, kivikkoista tietä, tarvomista pimeässä. Ihminen ei voi vaikuttaa kaikkiin elämänsä asioihin. Jumala voi kutsua yhtäkkiä läheisen ihmisen pois. On luopumisen surua ja elämän palikat pitää rakentaa uudelleen.
Joskus maanviljelijä saa runsaan sadon, toisinaan halla, kuivuus tai tulva vie sen. Näin Jumala voi siunata menestystä ja rikkautta, mutta hän voi ottaa sen myös pois. Näissä vaikeissa tilanteissa saattaa kadota luottamus Jumalan johdatukseen ja huolenpitoon. Mielessä on paljon kysymyksiä. Vastaukset ovat vähissä. Onko Jumala minut unohtanut? Kuuleeko Jumala minun rukoukseni? Mitä on Jumalan siunaus? Se on Jumalan läsnäoloa ja huolenpitoa tässä maailmassa. Se on kätketty elämän lahjaan. Tämä siunaus tuntuu konkreettiselta, kun elämässä on rakkautta, läheisyyttä, lämpöä ja luottamusta. Jumalan huolenpidon voi kokea esimerkiksi lapsen syntymässä, rakastumisessa tai luonnon keskellä. Joku voi kokea Jumalan pyhyyttä luonnon keskellä, kun katselee luomakunnan ihmeitä. Minulle oman lapsen syntymä uuden elämän ja ihmeen edessä on tuntunut, että taivas koskettaa maata. Aika on pysähtynyt, kun on katsellut pientä avutonta, joka on uskottu rakkaan puolison ja minun huolenpitoon. Siunaus ei kuitenkaan ole yksiulotteista onnea ja menestystä. Se on Jumalan läsnäoloa kaikissa elämän vaiheissa, myös tuskassa ja kärsimyksessä. Ahdistuksen ja kärsimyksen keskellä ihmisen on usein vaikea nähdä Jumalan siunausta. Jumala pitää huolta silloinkin. Katekismuksessa selitetään Herran siunauksen merkitystä. Elämämme on joka päivä Jumalan siunauksen varassa. Hänen hyvyytensä ja armonsa ympäröi meidät. Herra varjelee elämämme, vaikka emme hänen rakkautensa teitä aina tunnekaan. Hän antaa meille sisäisen rauhan, joka kantaa elämän rikkinäisyydenkin keskellä. Jos meidän elämämme perusta ja onnellisuus on vain ajallisten asioiden varassa, niin se ei ole vahvalla perustalla. Sairauden kohdatessa omat voimat voivat käydä heikoksi. Suurikin omaisuus voi kadota suhdanteiden vaihtuessa. Näin ajalliset asiat saattavat kadota nopeasti. Usko avaa ymmärtämään, että Jumala on tarkoittanut ihmisen elämään hänen yhteydessään iankaikkisesti. Jumala on luonut ihmisen omaksi kuvakseen ja ihmisellä on kaipuu Jumalan yhteyteen. Sielun nälkää ja janoa ei parhainkaan ajallinen aarre ja tavara voi sammuttaa. Kun ihminen saa olla Jumalan yhteydessä, myös ajallisen elämän vaikeuksien keskellä lohduttaa Jumalan ihmeellinen huolenpito. Tämä varjelus näkyi myös Joosefin elämässä. Hän joutui orjaksi vieraaseen maahan. Raamattu kertoo, että Joosef oli onnellinen mies, koska Jumala oli hänen kanssaan. Mikä antoi voiman elää onnellisena tuossa elämäntilanteessa? Joosef omisti
sydämessään uskon lahjan, taivaallisen aarteen, josta hän iloitsi. Tämä taivaallinen aarre on se sanoma, josta Paavali puhuu toisessa korintolaiskirjeessä näin. Emmehän me julista sanomaa itsestämme, vaan Jeesuksesta Kristuksesta. Jeesus on Herra ja hän on lähettänyt meidät palvelemaan teitä. Jumala, joka sanoi, tulkoon pimeyteen valo, valaisi itse meidän sydämemme. Näin Jumalan kirkkaus, joka säteilee Kristuksen kasvoilta, opitaan tuntemaan ja se levittää valoaan. Tämä aarre on meillä saviastioissa, jotta nähtäisiin tuon valtavan voiman olevan peräisin Jumalasta, eikä meistä itsestämme. Jeesuksen opetuksen ydin on siinä, mihin ihmisen sydän on kiintynyt. Hän muistuttaa seuraajiaan, missä on aarteesi, siellä on myös sydämesi. Mammona, josta Jeesus varoittaa, on Raamatussa epärehellisesti hankitun voiton, varallisuuden sekä ahneuden symboli, epäjumala. Te ette voi palvella sekä Jumalaa että mammonaa. Jumalan sana kehottaa rakentamaan elämän ja luottamaan ennen kaikkea Jumalan hyvään huolenpitoon. Tämän sunnuntain toisessa evankeliumitekstissä Jeesus opettaa Vuorisaarnassa: etsikää ennen kaikkea Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttaan, niin kaikki muu sen ohessa teille annetaan. Jumalan sanan alla omaa elämää ja sydämen tilaa, kun me tarkastelemme, niin me koemme itse, että olemme heikkoja, olemme syntisiä. Kukaan meistä ei ole onnistunut, ja juuri sitä varten vapahtaja tuli keskellemme. Siinä ei ole kysymys siitä, mitä ihminen tekee, vaan siitä, mitä Jumala teki ihmisen puolesta lähettämällä oman poikansa ristin kuolemaan. Tämä Jeesuksen sovitustyö oli täydellinen. Tänäkin aamuna Jeesus tahtoo kohdata, kutsua jokaista ihmistä armon ja hänen valtakuntansa osallisuuteen. Jumalan valmistama aarre on siellä, missä ihmisen sydän on avoin tälle Jumalan kutsulle. Evankeliumi ei vaadi tekoja, vaan se synnyttää uskon ja luottamuksen. Se on Jumalan työ. Sen johdosta tässäkin Jumalan palveluksessa tänä aamuna kuuluu kaikille täällä kirkossa ja radion äärellä oleville ihana armon evankeliumi. Sinulle, joka kaipaat Jumalan armoa, tarjotaan tämä taivaan aarre Jumalan lahjana ilman rahaa ja hintaa. Usko synnit, kiusaukset, anteeksi Herran Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä. Raamattu sanoo, että Jumalan armo on heikoissa väkevä. Uskon kautta ihmisellä on osallisuus Jumalan valtakuntaan, joka ei ole ruoka eikä vaate, vaan vanhurskautta, rauhaa ja iloa pyhässä hengessä. Tänäkin aamuna ilo ja turva on Herrassa. Tästä Paavali kirjoittaa: iloitkaa aina Herrassa, sanon vielä kerran, iloitkaa. Tulkoon teidän lempeytenne kaikkien ihmisten tietoon. Herra on jo lähellä. Älkää olko mistään huolissanne, vaan saattakaa aina se,
mitä tarvitsette, rukoillen, anoen ja kiittäen Jumalan tietoon. Silloin Jumalan rauha, joka ylittää kaiken ymmärryksen, varjelee teidän sydämenne ja ajatuksenne niin, että pysytte Kristuksessa, Jeesuksessa. Aamen. Nousemme tunnustamaan kristillisen uskomme.